New World Record Attempt. Sulla on vielä yksi yritys. Ja toi muuten tuntuu pahalta kädessä, kun esimerkiksi se edellinen se. Toi niinku tavallaan jotenkin... Joo. Tätä voisi periaatteessa harkitakin ennen sitä, ennen kuin tulee se kampakuulan kanssa. Muuta se tuntuu tähän. Okei. Mulla on kato niin parkkiintuneet kädet. Mä oon ehkä kiinni painavirralle. Joo, veikkaan sen kisossa nähdään. Ei muuta kuin tsemppiä sinne. Tosi vaikea. Mut ihan mun loppu viimeksi, kun mä ensin se oli ihan helppo. Et ne vaan meni ne huonot. Joo, menee. Ja kato, kun mä jouduin kuitenkin vähän diettaamaan. Kato, kun vaikka mä painan. Moikka! Moi! 69,1. Heti kun mä vähän sit syön ja juon, niin mun paino nousuu. Niin, niin mä joudun kato vetää neljä kuttia ihan juomatta syömättä. Ja varulta, kun ei voi tietää, miten nää vaan asettaa. Mun vaata samalla, mä oon ehkä teillä. Aitko vielä käyttää viimeisen? Kannattaa laittaa vielä kilo lisää. Joo.